Moi! Tänään on 3. lokakuuta maanantai ja tästä päivästä alkaa mun My Week. Kello on nyt 7:30 ja mä alan tekemään aamutoimia. Ja mä kuvaan teille seuraavan kerran, kun mä oon tehnyt aamutoimet ja lähden kouluun. Moi! Kello on nyt 3:10. Mä pääsin 3 koulusta ja mä oon nyt kotona. Mä pääsin mun äitin kyydillä kotiin. Ja aamulla mä en valitettavasti ehtinyt kuvaan, mutta siinä ei tapahtunut mitään ihmeellistä. Mä pääsin mun kaverin kyydillä kouluun. Ja nyt mä tulin pikaisesti käymään kotona ja me lähdetään pian kauppaan. Ja jos tässä kamerassa näkyy ja jos ihmettelette, että mikä tää on, niin en itsekään tiedä. Mä en oo meinaan kaatunut enkä mitään, niin kuin mä en oo lyönyt sitä mihinkään tai mitään vastaavaa. Kello on pian 4:10 ja me tultiin äsken kaupasta. Seuraavaksi mä teen läksyt, syön ja 5:30–5:30 on partio, joten menen partioon. Eli tässä päivässä ei ole paljon ihmeellistä. Mutta mä menen nyt tekemään läksyjä, että mä saan ne joskus valmiiksi. Älkää ihmetelkö, jos tää kiiltää, tai toi kiiltää, koska mä laitoin siihen juuri äsken rasvaa. Ja kello on pian 4:30, joten mä joudun lähteen partioon. Mä en ehtinyt tekemään kaikkia läksyjä, enkä edes syömään, joten tosi kiva. Partiossa mä en voi kuvata, joten mä kuvaan sen jälkeen, kun mä tuun sieltä. Joten nähdään 5:30 jälkeen. Moi! Kello on nyt 6:08. Mä tulin äsken partiosta ja mä menen nyt syömään ja teen loput läksyt ja sit mä menen mun kaverille. Kello on nyt 6:30. Mä en saanut vieläkään tehtyä kaikkia läksyjä, mutta mä päätin, että mä lähden nyt mun kaverille ja teen ne sitten kun mä tuun. Kello on pian 9. Mä sain läksyt tehtyä ja pian mä teen iltatoimet ja menen nukkuun, joten tältä päivältä tää olisi tässä. Ja me nähdään sitten taas huomenna. Tää päivä oli aika tylsä, mutta toivottavasti huomisesta tulee vähän kivempi. Nähdään aamulla. Huomenta, tänään on 4. lokakuuta tiistai ja kello on pian 8:25. On toinen päivä mun My Weekissä. Mä alan pian taas tekemään aamutoimia, mutta mä en kuvaa taaskaan ja mä koitan kuvata tällä kertaa, jos mä ehdin, niin sitten kun mä lähden kouluun. Kello on nyt 8 ja mä lähden käveleen koululle. Ja mä kävelen mun yhden kaverin kaa. Mä kuvaan sitten seuraavan kerran, kun mä pääsen koulusta. Ja mä pääsen tänään 2. On nyt 2 ja mä pääsin koulusta ja me lähdetään mun 2 kaverin kaa Heseen, mutta me poiketaan noilla. Siis ja voitte mennä seuraamaan Instagramissa nimellä Mimi_Koskinen ja mun koiran IG-nimi on Maddukoira. Tultiin Heseen ja mä otin kananuketit ja ranskalaiset. Ja sä otit? Juustoateria. Ja tässä on siis mun yksi kavereista Pulmu. Seurakkaa Instagramissa Pulmua nimellä Pulmuholma. Ja tässä on vielä mun yksi kaveri ja seurakkaa sitä Instagramissa nimellä Unicorn Hullu. On nyt 6:10. Mä tulin 6 Hesestä ja siitä suoraan mä lähdin mun kaverin kaapuistoon. Moi, mä oon Milja ja seurakkaa mua IG:ssä nimellä Milja Milkku. Kello on vähän yli 8. Mä tulin vähän yli 7:30 suurin piirtein kotiin. Ja
puistosta siis. Ja mä en nyt tässä oikein paljon mitään tehnyt. Mä en mene vielä nukkuun, mutta silti tää on mun viimeinen pätkä tänään. Koska mä en tee tässä mitään ihmeellistä, niin sit on turha kuvata. Ei mulla myöskään tähän päivään enää mitään sanottavaa. Nähdään huomenna aamulla. Moikka! Huomenta. Tänään on 5. lokakuuta keskiviikko ja 3. päivä mun moi-viikkiä. Tänään mä sain vähän pidempään nukkua, koska mä pääsen mun äitin kyydillä. Kello on nyt 8 ja mä menen nyt tekemään aamutoimet, joten nähdään sen jälkeen. Mä tulin nyt ilmoittaa, että mä lähden ihan pian koululle, joten mä kuvaan seuraavan kerran, kun mä pääsen koulusta, tai sitten vasta kotona. On 1 ja mä tulin juuri kotiin. Seuraavaksi mä varmaan vaan katon läksyt ja tälleen. Joten joo, mä kuvaan ehkä seuraavan kerran, kun tulee tarve. Kello on suurin piirtein 5 minuuttia yli 4 ja mä syön nyt. On pari minuuttia yli 5 ja mä katon nyt kamat valmiiksi ja ootan, että äiti tulee, meinaa se heittää mut puntille. Joten nähdään sitten, kun mä tuun treeneistä. Kello on nyt 7:15 ja mä tulin puolen aikoihin kotiin. Tällä hetkellä mä katon Salattuja elämiä ja niissä on mainostauko. Joten ajattelin kuvata tämän pätkän, koska en silloin kun tulin niin ehtinyt. Mutta joo, tältä päivältä mä lopetan tähän kuvaukset. Koska mä en tee tässä mitään ihmeellistä. Menen tämän jälkeen suihkuun ja teen iltatoimet ja katon YouTubesta videoita tai jotain vastaavaa. Joten joo, nähdään aamulla. Moikka! Kello on 10:11 ja mä en mennyt tänään kouluun, koska mulla on tosi kova flunssa ja muutenkin mä oon tosi kipeän oloinen, koska mua väsyttää todella paljon. Mä en kuvaa tältä päivältä paljon mitään, mutta tänään on siis perjantai 7. lokakuuta. Kello on 5 minuuttia yli 5 ja mä en nyt tehnyt tänään muuta kuin koittanut vaan levätä ja syönyt. Salibändiharkat alkais 5:30, mutta tänään mä en mene myöskään niihin. Jos mä menisin, niin tää vois vaan pahentua ja meillä on ensi viikonloppuna peli Jyväskylässä, niin pitää olla parantunut siihen mennessä. Mutta joo, tulin vaan ilmoittaa. Tältä päivältä tulee varmaan suurin piirtein jotain 3 klippiä, koska aamu, tää ja ilta. Koska tässä ei ole mitään kuvattavaa. Mutta joo, nähdään ensi klipissä. Kello on 15:10 ja mä pesen nyt hampaat ja menen nukkuun. Koska mä oon todella väsynyt. Joten nähdään lauantaina. Moikka! Huomenta, tänään on 8. lokakuuta lauantai ja toiseksi vikapäivä mun moi-viikkiä. Kello on 9:30 ja mä heräsin juuri. Itse asiassa mä en tiedä mitä tänään pitäisi tehdä muuta kuin mokkapaloja, koska huomenna on mun serkun synttärit ja ne mokkapalat menee sinne. Mutta joo, katsotaan koska mä kuvaan seuraavan kerran, mä en vielä tiedä. Kello on nyt 11:30 ja jos mä oikein muistan, niin me aloitettiin 11, eli me ollaan leivottu puoli tuntia. Yksi osa leivoksesta on täällä ja tää pitäisi nyt sekoittaa. Ja toinen osa on täällä. Mä oon taas kerran unohtanut kokonaan kuvata. Kello on 10:01 ja me tultiin juuri kaupasta. Ja mä menen nyt syömään ja sen jälkeen mä en tiedä, mitä sitten tapahtuu.
Kello on nyt 10:05 ja mä en oo tehnyt tässä paljon mitään. Joten sen takia mä en oo myöskään kuvannut. Mä en vielä tiedä, koska mä kuvaan seuraavan kerran, mutta sitten kun mä teen jotain. Kello on 20:05 ja me lähdetään pikaisesti käymään mummulla. Mä en taa sinne puhelinta mukaan, koska mulla on akku todella vähissä. Kello on 20 minuuttia vaille 9 ja mä en ole pitkään aikaan kuvannut. Mä kuvasin viimeksi silloin, kun me lähdettiin mummulle, eli oiskohan ollut jotain 20:05, en nyt muista. Me tultiin sieltä 6 aikoihin ja sen jälkeen mä en ole tehnyt paljon mitään ihmeellistä. Mä tein kuitenkin jo läksyt, koska huomenna mä en kerkeä. 9:00 mä menen saunaan ja sen jälkeen mä koitan mennä mahdollisimman nopeasti nukkuun, koska mä joudun aamulla herään 7:00. Minä huomenna on mun serkun synttärit ja me lähdetään sinne 8:00 ajaan ja sinne menee 2,5 tuntia-3 tuntia. Joten mä päätän tämän päivän nyt tähän ja me nähdään aamulla. Mä en yhtään tiedä kuinka hyvin mä aamulla kerkeen kuvaan, eli mä kuvaan ehkä autossa tai sitten ennen kuin me lähdetään. En ole vielä varma. Katsotaan miten aika vierähtää. Mutta joo, nähdään aamulla. Moikka! Huomenta. Tänään on 9. lokakuuta, sunnuntai ja viimeinen päivä mun MyWeekia. Kello on 20 minuuttia vaille 8, eli me lähdetään pian. Mä en yhtään tiedä kuinka paljon tänään mä pystyn yhteensä kuvaan, koska mulla on siis sen serkun synttärit ja mä en välttämättä viitti kuvata. Mutta joo, mä menen nyt, joten nähdään jossain vaiheessa. Kello on vähän yli 8 ja me tultiin äsken kotiin. Mä en oo kuvannut tältä päivältä paljon mitään. Ja syy siihen oli mun serkun synttärit ja siellä mä en viittinen kuvata ja sitten sinne meni ajaa melkein 3 tuntia. Mä lopetan tän MyWeekin tähän. Mä en mene vielä nukkuun, mutta mä en tee tässä myöskään mitään ihmeellistä, että tästä tarvis kuvata. Kiitos, jos jaksoit katsoa tätä MyWeekia, vaikka tää viikko oli tällä viikolla aika tylsä. Tai silleen, kun mä en pystynyt kuvaan paljon monena päivänä, kun mulla on melkein joka päivä arjesta niin harrastuksia. Ja sitten viikonloppuna on yleensä jotain menoa. Esim. Nytkin oli synttärit. Jos jaksoit katsoa tänne asti, niin muista tykätä ja tilata kanava. Me nähdään ensi videossa. Moikka!